pöytäkirjan tarkastaja, tarkastajien valinta. Esitän, että tämän kokouksen pöytäkirjan tarkastina toimivat valtuutetut Mika Hentunen, Ulla Riikka Juvonen. Hyväksyttäneen hyväksytty. Ja, tässä kaupunkivaltuuston kokouksessa on sillä tavalla historiallista havinaa, että en ainakaan muista 1973 vaalikauden alusta lähtien, että meillä olisi kunnallishallinnon ja kunnallisessa päätöksenteon valmistelussa käytetty poliittisen päätöksen ulkopuolista valmistelufoorumia ja valmisteluosaamista ja paikallista taitamista, ehkä tällä tavalla kuin nyt on kyseessä. Meillä on tämän kaavoituskatsauksen esittelyn, Satu Reiskon esittelyn jälkeen, tilaisuus täällä kuulla meidän suojelun ympäristön, kulttuuriympäristön, kulttuuriympäristön suojelun kriteereistä ulkopuolisia ja kaupungin käyttämää, käyttämää ryhmää, johon valittiin Helka Haukka, Raimo Sikanen, Antti Aho, ja edes mennyt Jaakko Hendoliin. Ja haluan tässä vaiheessa jo erityisesti kiittää tätä työtä, jota olemme, olemme saaneet tueksemme useastihan näissä asioissa hyvin nopeasti joudutaan valtion viranomaisten kanssa veivaamaan ja sitten käymään myös samaan aikaan semmoista peruskeskustelua paikkakunnalla ilman, että on kunnolla kunnolla sitten ehkä niin kuin julkinen ja kunnallinen keskustelukaan mukana. Nyt meillä on ainutlaatuinen tapa lähestyä tätä pitkäaikaisten ja varkauden kulttuuria ja varkauden historiaa tuntevien ihmisten pohjatyön kautta itse asiassa lähteä viranomaiskierrokselle. Ja uskon, että se on lisäarvo paitsi meidän tulevalle hyvälle päätöksenteolle, niin myös meidän uskottavuudelle myöskin eri viranomaisten suuntaan. Ja se on myöskin tärkeä asia. Eli tervetuloa tähän kokoukseen ja aloitetaan kaavoituskatsauksen esittelyllä. Satu Reisko, kyseessä on myöskin valtuustolle tärkeä informaatio siitä, miten kunnallinen kaavutusmonopoli ja kaavutusvalta näyttäytyy, mitkä ovat niitä instrumentteja ja joihin valtuuston korkeampana päättäjänä on syytä kiinnittää huomiota. Ole hyvä. No niin. Hyvää iltaa. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Esittelen ensin ihan lyhyesti tosiaan tuota eli kerron vähän mitä meillä on kaavutuksessa hankkeita meneillään ennen kuin mennään sitten siihen suojelu, suojeluluokitusasiaan. on varsinaisesti on sellainen joka vuosi tehtävä julkaisu, jota meillä on tehty hieman harvemmin, eli meillä on Kaavutushankkeista ilmoitettu pääasiassa meidän verkkosivuilla. Mutta tuossa kaavoituskatsauksessa tosiaan niin pitäisi ilmoittaa kaikkein merkittävimmistä hankkeista, mitä on kunnassa meneillään. Ja mistä siinä nyt sitten kerrotaan, niin on se ne hankkeet, mistä kunnassa päätetään. Ja yleiskaava ja asemakaava on ne kaavatasot, joista valtuusto tekee päätöksen. Ihan tällaiset vaikutuksiltaan vähäiset asemakaavat on meillä delegoitu tekniselle lautakunnalle, mutta muuten, muuten kaikki kaava-asiat on valtuuston päätettävissä. Ja niitä ohjaa nuo valtakunnalliset, valtakunnalliset alueiden käyttötavoitteet ja sitten maakuntakaavoitus. Mutta oli sitten kyse minkälaisesta, minkälaisesta tuota kaavatasosta tahansa, niin suurin piirtein samalla prosessilla mennään. Eli aloitetaan sieltä osallistumisen arviointisuunnitelmasta, tehdään selvityksiä, asetetaan luonnos jolloin kaikilla on mahdollisuus kommentoida kaavaratkaisua. Laitetaan ehdotus virallisesti nähtäville, jolloin pyydetään sitten virallisia kannanottoja, virallisia lausuntoja ja sitten viedään hyväksyttäväksi. Ja sitten vielä tietysti muutoksenhakumahdollisuus on jokaisesta päätöksestä olemassa. Tuossa sitten kartalla kaikki meidän tällä hetkellä listalla olevat hankkeet. Kaikki ei toki työn alla ole, että siihen palataan tuossa vähän jäljempänä. Mutta hyvin monenlaisia hankkeita meiltä toivotaan, että ehdittäisiin tekemään. Ja sitten siinä sama asia niin kuin tuolle listattuna. Ja, ja, ne on jaoteltu tällä tavalla, että tärkeimpänähän meillä on totta kai nuo elinkeinopoliittiset hankkeet ja sitten nämä tämmöiset yleissuunnitteluhankkeet, jotka on sitten hyvin monialaisia. Siellä on elinkeinopolitiikkaa ja tonttitarjontaa ja montaa muuta asiaa. Ja siellä yhtenä tosiaan tuo kulttuuriympäristön suojeluluokitus, josta kohta kerran. Mutta näistä hankkeista työn alla on meillä vain osa. Ja niistä, ha, näistä hankkeista ne merkittävimmät, mitkä sitten kaavotuskatsaukseen varsinaisesti pitäisi laittaa, niin niitä on vielä vähemmän. Eli ihan tällaiset ö, yksittäiset tontilaajennukset tai hyvin suppeata aluetta koskevat hankkeet niin eivät ole sitten tällaisia, joita kaavoituskatsaukseen tarvii laittaa. No, tuossa ihan sitten mallia, että minkälaista kaavoituskatsausta meinataan tehdä. Se on tosiaan tekeillä. Siitä tulee tällainen esitemäinen, johon laitetaan karttaa, kuvia, hyvin lyhyt informaatio siitä, että mitä ne hankkeet on, missä ne sijaitsevat, ja sitten tarkoitus on laittaa kuitenkin se suurin informaatio sinne nettisivuille. Eli tämä kaavoituskatsaus vaan kertoo, että missä tapahtuu jotakin. Ja sitten loput sinne nettisivuille. Ja tämä etenee sillä tavalla, että nyt on tarkoitus, tarkoitus tuota, vielä elinkeinoryhmässä erityisesti näitä elinkeinopoliittisten hankkeiden osalta asiaa käsitellä. Ja, ja tuota, mahdollisesti julkaisu olisi tuossa syksyllä. Ja tuota, se on sitten saatavilla myöhemmin netissä meiltä maakäytöstä infopisteissä ja niin poispäin. Selvitellään vielä sitä, että minkälaiset kustannukset aiheutuisi jokaiseen kotiin jaettavasta kaavotuskatsauksesta. Mutta tuota, siihen, siihen pyritään. Ja toki info, info sitten pistetään ilmoituksia hyvin laajasti ja pyritään sitten lehdessäkin lehtipuffin kautta tiedottamaan tästä asiasta. Siinä lyhyesti se. Kiitoksia. Tämä oli erittäin tärkeä myöskin, myöskin tämä kaavoituskatsaus kuntalain mukaan. Kuntalaisten tiedonsaanti nimenomaan ennakoivasti maankäytöstä ja kaavoituksesta on tärkeää. Mutta kysymys on myöskin osallistumisen ja muun demokratian näkökulmasta erittäin tärkeä asia. Ja minusta on, tässä on hyvä viritys, joka valtuusto kannattaa noterita, että tämähän on myös markkinointipaperi. Että jos joku on nähnyt Helsingin kaupungin jakaman kaavoituskatsauksen, niin se on niin kuin parhaasta päästä kaupunkiesite. esite. Ja, ja samaa voidaan pyrkiä täälläkin.